Kun olimme tulleet Otson kanssa Gladiator Arena-turnauksesta, jonka unohdin kuvata. Siis vitsi, mulla ei oo yhtään Niin leveliä. olemme rakentamaan basea niin kuin, jotta voisimme olla suojassa. Mä en ihan näytä täältä mun kannattaa. Venä, näet sä saman kuin mä? No joo, tyypin no, tuolla? sä näytät kyllä vähän köyhältä. Käydäänkö katsomaan lähempää? Käydä katsomaan. En pinchaa, herra jumala. Miten se on? Kyllä toi. Puu toi. Venä. Te tuutte meidän mukaan. Ei ollut tulos muuta. Okei. Mitä missä tuot? Siis me aletaan tappaa näitä. Mä ajattelin, että me No joo, jos ne alkaa tappaa meitä, niin tämä paikataan myös. Tästä on Hyökkäkuuni hyökkää. Oho. Mä otin kaksi. Hyvä duunaa täällä. Okei. Tää on suomessa taas. Mulla on roketteja. Tää on toinen tappos. Voilà, tuotta. Osa. Tää on tuota. Oisu. Tää ei oo. Ai. Emil. Ai. Joo. Iso. Okei, mennä. Avo. Jotkut. Au. Syö tuntia, jos mä lakon. Luovutetaan vaan ja Ei todellakaan luovuteta. Eikä silloin, että tekee ihan saakelisti damage. Se tekee noin paljon damage. Se tekee noin paljon damage. Oi. Joo, hyvä. Se tekee noin paljon damage. Mitä? Mikähän on damage? Mä oon ihan kokattu. Okei, mä luovutan. Etkä luovuta nyt. Ei mä voi mitään näin. Mä tekee ihan saakelisti damagea. Okei. Oot sä Oi, ihan varma. Okei, rauhoitu. Okei, millä rauhoitte? Joo.
Mä oon tarvitaan, mä oon Sanoin, tarvitaan. että tää ei oo Mä oon oikeastaan tarvitaan. arvosta oikeesti. Noniin, Mä sanoin te tuutte pitäis nyt mun mukaan. luovuttaa. Miksi? Miksi? Droppa suoraan Mori. Miksi? Okei. Droppa suoraan Mori. Siinä. Ota noin armorit tosta. Mä en tee niille mitään. Noniin, te tuutte nyt mun mukaan. Okei, rauhoitu. Jos te ette tottele mua, mitä kuvallatte. Okei. Oliko ne viisasta tulla mua vastaan? Ei mitä nyt koetat tuossa PR:lle lähteä? Seurat nyt vaan mua. Okei. Onks tää kyllä? Okei. Te menette mun vankilaan. Häh? Miksä ja... Mitä me tehtiin? Kai sä tajut, että mä voin vaan mainita täältä mun pikakselta pois. Niin, Te ette niinku tiedä mitä te ootte tehnyt. En mä oo tehty mitään. mikä tuolla? Noniin, menkää sisään. Sä meet erikseen. Mitä tää tekee? Anna sun pikakse. Mitä tää tekee? Jos. Antakaa teidän loput kamat. Ei mulla oo pikaksen. Anna sun pikakse. Jaa, hyvä, mulla ei oo pikakse. Tosta noin. Miks sä? No, No niin, mä sanon. Anna sun loput kamat. Mä näin, että sulla oli... Hei. Mene takas teille. No mä vaan annan nää, kun tää varmaan kaupata. Eiks teillä ole myös nämä aseet? Joo, sieltä nämä aseet. Ei mulla mase, mulla ei oo mase. Droppa sun mase. Me ei rikki. Droppa sun mase. Hyvä poika. No nyt mulla on ilmaiset. Sä siirrä nää kamat johonkin turvalliseen paikkaan. Koska meillä edes ruokaa, mä sun syö kouta nopeaa ruokaa. Joo, sillä ehkä väkestä mä autan sua. Voin mä näytän. Ottakaa tästä golden apple. Voitko sä käydä? Ei, mitä sä teet? Jätkä. Mutta oikeesti palkkaa uusi henkilö. näin en kyllä saa. Hei, Eiks täällä oikeesti oo mitään armoreita? hei, mitä te siellä vielä teette? Menkää sinne selliin. Eiks täällä oikeesti oo mitään armoreita? Tää on ihan takasta. Noniin. Anna mennä. Okei. Mikä tää? Täällä ei edes oo se. Hei, ota Onko nyt sitä tässä puhutaan. Elderguardia mun alla? Täällä ei edes oo selliä. Ja mä kuulen jotain läiskimistä. Onko Elderguardia mun alla? No. Takas. Okei, mä nyt mitään. Täällä ei oo armoreita. Pitäkää hauskaa täällä. Mä tuun vielä takas tänne. Tää tehdä. Joo, eikö sulla mitään armoreita? On aika Hei, huono hei, vankila, moni on- kun teillä ei oo edes moni on- armoreita. Moni on tuu vapauttamaan. Pakkiin. Okei, kuuntele, hae nää armorit tosta Nether Dispenserista. Sun pitää antaa sinne se Cursus Binding. Joo. Ootko sä- Onko mulla No. pakko ottaa nää päällä? Aika huono, kun ei täältä edes saa tää ei oo edes... Hiljaa. Okei. Pitäis mä laittaa nää päällä? Voinko mä laittaa vaan yhden? Ei, kun sun pitää laittaa 5. No laita nyt kaikki päässä. Takas selliin. Mä tuun vielä takas tänne. Odottakaa vaan siellä. Tehkää mitä teette. Mä tuun vielä takas. Jaa. No nyt me pitää niinku olla tällä hetkellä silleen, että miettiä miten me tehdään. Joo. Olkaa hiljaa. Menkää vaikka pois sit. Okei, kato mitä me saa, kato mitä me saa. Oota.
Ei. Älä lyö mua. Ai. Älä lyö. Mä haluan toisen sellitan järjestää. Ai. Okei, rauta. Kato. Hei. Hei. Alo. Mitä? Onko lämmin? Tää ei saa puhua. No kuitenkin. Mitä asiaa? Niinku... Sain näimis. Terve. Mä käyn vähän sääliksi teitä niin, että saatte vähän vapaata. Tästä me ulkoa. Avata ovi. Hei, nyt. Windchargella varmaan kaataa. Avaa se ovi. Joo, ihan totta sen. Avaa. Kavaa ihan. No niin. Tää oikeesti palkkaa uusi henkilö. Mitä me täältä? Mitäs me vaan lähdetään täältä? Ei lähde mihinkään. Moni on. Miksi me... Vahdi ovea. Miten me nyt täällä? Mitä leikkimistä Miten me nyt täällä? Täällä leikitte mitä teettekään. Mitä? Ottakaa vaikka TP, Windchargei. Ui juma. Mun Windcharge. I'm kuollut. Älä kukaan. Moni on. Tuu mun seuraava. Noniin, mun pitää käydä vähän asioilla. Hakee vähän kiaria. Niin, monia pitää teille seuraa. Noniin. Älä onnistu nyt karkaa. Siis mitä täällä nyt tapahtuu? Monia. Sun piti pitää seuraa. Ja sitten tää on yhtäkkiä räjähtänyt. No, me räjäytettiin tää sun pikku vankilassa täällä. Me saatiin kamat sun Secret Vaultista, mut se ei Sinä? ollutkaan niin secret. Monia, mä syytän sua tästä. Mä oikeesti mitä tapahtuu. Mulla annettiin mun Ehkä mase. saa mun masenkin takas. No niin, anna tappaa tätä äijää. Nyt pitää päästä just pois täältä. Joo, katsotaanko. Ja mä oon siikkaan ihan. Se kamaa täällä loju. Ja niin tää paikka räjähti. Oisko sulle... Ei, mulla on... Oisko sulla niitä stat-nipeja? Stat-tiimejä? Mulla on enderkitti. Nyt on enderkitti. Äkkiä. Tuotu. Anakki. Se kuoli. Auto. Tulee. Anna äkkiä. Totta Missä sä oot? Oota kumman. Anakki. Nice. Ota anna. Ai. Sain yhden. Onko muuten torjua musta? Sinä toimii! Eikö toimi? Missä toinen? Siinä.
lisää? Onko sun lisää? Lisää! Emil! Tää. Emil! Korkea, onko korkea, vittu. No ei ole! Emil, mitä sä duunaat? Anna mulle täpin ja totemi. Mulla ei se helvettiä tässä silti. Joo. Mitä se? Kukka tänne. Luovutatko sä nyt? No tohon. Joo, mä luovutan. Messi. Okei. Mulla on 2 ovea. Okei, mä menen tää. Okei. Miksi sä vangitsit meidät? Miksi? Koska te teette pahoja asioita. Te räjäytitte myös mut vankilaan. Ihan niinku te ette oo pahoja tyyppejä. Ihan niinku te ette oo pahoja tyyppejä. Teillä edes on. Ai. Otas mä otas. On laittaa meidät vaan. En mä sitä kerro. Okei. Kerro. Kuka se oli tarkalleen? Jos mä vaan tippaan. Sä et tippaa mihin. Häh? Sä tippaa. Okei. Hei, tiiäks mitä? Droppa sun elyt, mase, ihan kaikki. En oo droppannut. Okei. Mä droppaan. Mä tässä. Anna se Mase. Missä maassa? Mikä mase? Okei. Okei, älkää. Mä oon nyt 2 ovea. Ai tää mase. Siis eihän tää oo mase. Mikä se on? Se on nuija. Okei. Älkää. Onks tää se, minkä sä pöllit multa? Muistat sä oot se, minkä tää on pahoilla tyypeillä? Annas. Laita maahan. Älä ota täältä vielä. Mitä te teette? That's it. Maahan varma. Siis jos sä puhut latto, niin sä et oo ikinä tietää. Jos sä räjäytät ton, sä et ikinä tietää kuka sut laittoi tänne. Oikea syy. Sinä. Se on ollut pelkästään minä. Mut palkattiin laittaa. Jos te jätätte mut eloon, mä voin kertoa. Räjäytetäänkö mitään vai? Mä kyllä saadaan Et tuu ikinä selviä. Aina me käymäänkin. Tolleen me tehdään pahoille tyypeille. Venä sieltä kolo. Onks toi? Hoitoa tekelämä. Ehkä jos me ei käytä maseen, niin ehkä se ei käytä slowfallin jarravaa. Niin. Toi on totta. Ai. Kolo. Näetkö tuo? Pahnaa. Mulla ei oo mitään hyvää tässä. Mulla ei oo mitään niinku...
Jos treenaa, mutta voidaan tappaa ilman treenaa. Oi. Mä oon 200. Mä oon full HP. Älä kuole. Mitä sulla totemei? Mulle ei. Joo. Voisin nyt kuolla. No ei edes treenaa. Mulla on mitä katsoa. Vibo. Nyt sieltä. Jaha. Sulla ei oo viboja. Outa. Tuossa piari. On käpit, että mä tullut. Mä otan. Ai. No mulla ei oo mitään. Onko fire aspektia tai mitään? Ei fire. Ressu. Fire ressu tai jotain. Ei, mulla on vasta renki. Eikä. Mulla on vasta Innetti. Onko mulla mitään? Mä palaan. olemme vähän kuukku. No ollaan vissiin. Miten se meni? Mä kuolen. Mä kuolen. Etkö kuole. Mä tuolta. Etkä poppa. Ei menty kautta. Joo. Entä? Täytyy hyppää meidän kotialueelle, että on niinku faitot. No ei ehkä tehdä basea tähän. Ei ehkä. Ai se käyttää vitsi spearia tähän sinä massa. Ei. Pakko massa esteä, että mä kuolen. Siinä on mun suokalling, siinä varmaan on... Oi, mä kuolen. Jaa, se... Ei se näkee, mutta... Armari, kiri! Muskin. Lähtikö se karkuun? Se ehkä tuli tänne, että... Ai! Auta! Mä kuolen. Mulla menee armorit. Mä oon nyt para-armorit. No, me saatiin taas yhdeltä. Mulla ei enää helmettiä. Ai! Ui, melkein masasin. Ai! Mä kuolen. Nyt Auta. Okei, mä yhtään mitään maassa. Mä kuolen heti. Ui! Mä tuun. Mitä?
Joo, älä huole. Mulla on edelleen tästä loukkaaminen. Miten tää? Mä en olisi tunnannut sitä. Mä en olisi tunnannut sitä edes. Ei varmaan luovuta, että haluaa liikkaa sen puolesta. Se haluaa ottaa puuta, niin? Okei, mitä mä tein? Mitä ei tänne voi yhtään dammaa? Mitä se tekee? Se on breach. Siis, se tekee, se craftaa varmaan jotain. Anna. Anna se craftaa, Anna se craftaa. Okei. Se craftaa jotain. Mitä varmaan sai ne. Mitäköhän se sanoo? Tiedätkö tapahtuu? Joo. Kui? Säkin kuolet kohta. Miksi? No. Heitä totani. Sul on kädessä totani. Mikä? Toteemi. Moset pois. Niin en käytä slowfallia. Et sä käyttää. Okei, annetaanko te, onko teidän paikassa? Okei, ettei sitä pysty masettaa. Mistä?
Kirjoita nyt. En voittaa reessä. Mitä? En voittaa reilusti. Miks me katsoa reilusti? Mä sitten. Jaa, mitä? Miksi ei tää voi kuolla? Eikö tää nyt vaan kuolla? Aika korntaa. Kuolis nyt. Joo, mä yritän, mutta kuolla. Tapasta, et tapasta. Mitä tää ei Mä tulin. Sillä on joku infeillä, että se ei voi varmaan kuolla. Tai jotain miten. Mut miksi se olisi jo muutenkin, jos toi on normaali tavalla, se olisi ihan varmasti kuollut. Se meni se sieltä meni. Kiidä. Nyt ei koskaan, nyt se kuolla. Ai! Se kuolee. Miten se... Nyt on vielä takaa. Ei, se lähtee. Toi tarkoittaa, että se lähtee. Mulla ei ole enää Witcher. Oh. Se ei ole lähes minnekään. Se ei saa päästä karkuun. Se on tossa. Oh! Mä osuin. Olisiko mulla Witcher game? Missä se on? No täällä. Ei. Okei, mä en pysty paikkaan. Kuolla nyt. Ei saa päästä. Pääskö se ylös? Okei. Pitää oikeesti kuolla nyt, koska mun... Joo. Ei se tarvitse. Koska pitää... Runa. Ja mä tuun ihan... Mitä se on? Mihin? Mä oon jumissa. Se... Näin palkkamurha oli päässyt meiltä karkuun, Joo. mutta lupaan, tää ei ollut vika. Lähdetään kun me etsiä sitä. nähdään se. Hyvä poika. No nyt